kanavan, niin luotto kiinni. Ei kun minä tuota tästä et aina. Pysty pitää palsolmuleikkiä. Kyllä. Et pysty pitää. Se palsolmuleikkiä. Niin, mutta minä en saa sitä pois. Se reilun iso palsolmuleikki. Niin, mutta minun pitää Ei kun nyt teet palsolmuleikkiä. Niin, mutta minun pitää pystyä se tuolta ottamaan aina irti. Ei kun sit teet palsolmuleikkiä. Enkä tee. Teet. Anna olla. Et siellä käsin rupea pitää venettä kun virtaa. Kyllä, minä jatka pitää. Anna olla se toimintaa siellä kiinni. Teet palsolmuleikkiä. Ei se käy. Ei kanavassa ei pysty pitää käsin. Teet palsolmuleikkiä. Pystyy. Eikö se nyt se on ihan mies se palsolmuleikki? Se on iso palsolmuleikki. Niin, mutta se pitää saada se irti aina. Metri pitkä palsolmuleikki. Eikä. Et siinä käsin tätä vedettä tietysti. Ei kun anna olla se. Mä voin auttaa tässä, jos tulee tiukka paikka. Niin, mutta me ei saa sitä tossa nyt kun se mennään tonne ylös, niin me saa Ei irti. se pitää jo ottaa irti nyt. Ei jätä jo tonne se. Niin. Tää ei Tonne. oikein millään tavalla kiinni tää vene. Tonne alas. Niin. Ja tee se palsolmuleikki siinä. Ja sieltä tee mieluummin vielä kaiteen. Minä kyllä tien tän. Siihen et vie kun virtaukaa vääntämään vene. Kyllä. Et vie. Tee nyt palsolmuleikki. Niin. Aina kanavat jää napakka palsolmu. Tää pysyy kyllä tässä kädelläkin. Näköjään. Jos niin pyörteet alkaa tulla, niin silloin ei käsitys
Niin, mutta kun se tuo koukkua tuonne ylöspäin, niin Tällä pysyy ihan hyvin. Niin. Älä vedä sitä. Ei nyt se paalu. Ootko tehnyt sen paalun? En ole tehnyt, kun minun pitää saada tarvittaessa niin tää huiskauttaa tästä. Jos se tulla ylhäällä, niin Sitä paasullekin voi nostaa aina tälleen sieltä. ei voi. Kato, kun laskee. Tuolla vasta. Niin. Kyllä se varmaan metrin laskee minuutissa. Saimaan kanavassa ei ole mitään asiaa tuolla. Ei, kun siellä on luistavat, laskevat polvet. Anna sieltä sitä narupäätä minulle lisää. Sekin varmaan, että jos se laskee sitä nopeammin, sit siihen tulee, mutta se aika rauhallisesti laskee. Pitää tälleen, että nämä leputtajat ei mene tuonne väliin, vaan näitä on tässä. Miten minä tuota yllässä saisin? Nyt sitä saa. Silloin aina tuon. Tuolla ei ole vielä seuraava lentikään. Siinä on jo semmonen 4 metriä laskettu. Paljon sanoit, että tässä oli korkeusero. Yhdellä sululla.